Ahdistuksesta kertominen on ensimmäinen auttava askel. Joskus pelkkä hengitysharjoittelu voi lievittää oloa. Kokeile tätä harjoitusta. Etsi näkökentästäsi suora kulmio. Se voi olla esimerkiksi kirjan kansi, ikkuna tai vaikka ovi. Anna katseesi liukua pitkin suorakulmion sivuja hengityksesi tahdissa. Aloita lyhyemmästä sivusta ja hengitä nenän kautta sisään, laskien samalla rauhallisesti 4. Siirry pidemmälle sivulle ja hengitä suun kautta ulos, laskien samalla rauhallisesti 7. Seuraavaksi seuraat taas lyhyttä sivua, hengitä nenän kautta sisään ja lasken 4. Ja sitten pidempää sivua, hengitä suun kautta ulos ja laske samalla 7. Toista tätä itsellesi sopivan ajan verran, tai kunnes olosi on hieman rauhoittunut.